Jääurheilu tarvitsee puolesta puhujansa Lahden kaupungin päätöksentekoon. Ensi valtuustokaudella on tulossa todella paljon ja todella isoja liikuntapaikka-asioita päätettäväksi. Siellä on totta kai kokonainen stadion kokonaisuus, on uimahalli, mutta yksi, mikä meitä jääurheilijoita ensisijaisesti kiinnostaa, on iskuareenan kohtalo. Niin kuin tiedetään, iskuareena alkaa olla elinkaarensa päädyssä ja vaihtoehdot on rakentaa kokonaan uusi tai remontoida hyvinkin isolla hinnalla siitä meille sellainen halli, joka kestää seuraavatkin 50 vuotta. Sen takia jääurheilu tarvitsee sinne oman puolesta puhujansa. Nyt näyttää myös tosi vahvasti siltä, että Pelikanssilla ei mene hirveän hyvin liigassa. Aika siellä häntäpäässä sarjaa ollaan. Ja mun suurin pelko on, että mitä jos kävisi niin, että Pelikanssi tipahtaa. Niin onko meillä tarpeeksi päättäjillä halua lähteä tekemään mitään jäähalli-investointeja, kun ei edes olisi liigajoukkuetta. Tämän takia meidän pitää varmistaa se, että siellä on edes yksi jääurheilun puolesta puhuja, sellainen, joka itsekin harrastaa ja pyörii siellä halleilla päivittäin. Siksi äänestä Susanna Norja.